Maaliskuun 10. päivä. Kuuliaisuus hengellisille opettajille ja johtajille. Olkaa kuuliaiset johtajallenne ja tottelevaiset, sillä he valvovat teidän sielujanne niin kuin ne, joiden on tehtävä tili, että he voisivat tehdä sitä ilolla eikä huokaillen, sillä se ei ole teille hyödyllistä. Hebrealaiskirje 13, 17 luku. Meidän on oltava alamaisia niille, jotka ovat johtajiamme Herrassa. Yllä olevassa jakeessa ei sanota myöskään, ei myöskään, ensimmäinen tessalonikkalaisluku 5 luvun jakeissa 12 ja 13, että meidän olisi toteltava näitä ihmisiä vain, jos olemme heidän kanssamme samaa mieltä. Siitä ei ole kysymys. Seurakunnan johtajat eivät ole aina oikeassa. Saattaa useinkin olla tarvetta puhua, rukoilla asiat läpi, kunnes Herran tahto on selvimmin nähtävissä seurakunnan kohdalla. Se ei ole kuitenkaan sisäinen tai ulkonainen, hiljainen tai ääneen napinseminen puolustus. Herra ei voi eikä tahdo siunata tekojamme ja hengellistä elämäämme ennen kuin opimme olemaan kuuliaisi niille, jotka ovat hengellisiä johtajiamme. Kun oli tullut aika, Jeesuksen oli Jumalan poikana, profeettana, profeettajana, pappina ja kuninkaana nuhdeltava ankarasti juutalaisten johtomiehiä heidän tekopyhyydestään ja epäuskostaan. Silti hän oli monien vuosien ajan alistunut nöyrästi aikansa Jumalan palveluselämään johtajien edessä. Hänellä oli tapana mennä säännöllisesti Nasaretin synagogaan sapattina ja Jerusalemin temppeliin suurina juhlapyhinä. Tämä on syytä muistaa silloin, kun emme ole tyytyväisiä omaan seurakuntaamme tai sen johtajiin. Miten paljon seurakuntamme johtajat ovat tukea ja kannustusta tehtävässään, jotka ovat saaneet Jumalalta tehtävän. Isä, onko jokin asia, jossa minun olisi nyt alistuttava kuuliaiseksi niille, jotka sinä olet asettanut yläpuolelleni hengellisesti?